Moikka ja tervetuloa mun... Onks tää nyt 6. video? Ei kun 7. Mä pelaan mun kaverin kanssa. Taas. Mun nyt on eri kaveri. Et sä silloin vois sanoa taas. No niin, mut siis taas sä pelaat jonkun kaverin kanssa. Joo. Me pelataan Terrariaa PvPtä, se on jo päällä, et aloitetaan vaan. Ei vielä. Alkoi jo. Äkäs! Au! Missä sä oot? Hei! Tää on jo koulukiusaamista. Goodbye Lisa. Ei kun tää on kotikiusaamista. Niin, nyt loppu mana. Nopee, lisää manaa. Mä pystyn teleportata kotiin. Heippa. Lennä sinne alas. Voi hitsi. Onneksi mulla on spektrit. Ei, tää on reilu. Nössö. Mulla on miniganinkin ottaa, jos sä haluat. Ei se ollut minigun kuin minisarkki. Come on. Give me a chance. Apua, väärä nappi. Nyt tapahtuu toi kamalaa. Au! Ei, Valdamake. Hane. Hane. Spavda, moikka. Ei! Mä odotan täällä sua miniganin kanssa. Welcome! Ei tää on minigani, tää on minisarkki. Mulla jäi puoli helttiä. Haista. Piip! Miltä se haisee? Olikin hyvä. Ulos talostani. Mihin sä nyt kuolit? En mihinkään. Miksi toi teksti sit äsken tuli? En mä tiedä. Se tuli varmaan myöhässä. Verrytelläs mua seitä. Mä leikin täällä jojonka sillä. Joo. Nyt mä kuolen. Dikke Ankara lopetus. Moikka. Miten menikö Ankara? Onhan se Perjantai perjantai 13. Moikka. Anna tulla. Haista oikeesti. Et oikeesti käytä tota. Sä vaan tuut ja rektaat mut. Hei, venä hetki, mä käyn nopeasti. Harppuuden katut sieltä niin sillä. Au! 27 damage. Moikka. Moikka. No crying, keep trying. Sopihan se noinkin. Moikka. Nössö! Jos se vai tuus tänne. Hei Venä, ei vielä jatka. Mä teen yhden jutun. Okei, mä menen tuohon alempaan rakennukseen sitten. Okay. Et oikeesti hei. Miksi se... Mut loppu mana. Goddammit. Pakoon! Moikka. Tapoit vaan linnu. Se menee susta. Ei mene. Meneepä. Onko pakko sulkea niitä ovia? Sulla on noin vähän helttiä. Mä iskin sun 108. Ahaa, häkkeri. Haggeri. Haggeri. Oota, kun sulta loppuu toi vilkkuminen, mä saan suhun taas damaa. Ilman, että sä saat muhun tapettua. Mä ennemmin otan faldamakea, kuin et sä tapat mut. Et uskalla tulla sisään. Super Mario Bros. Toi tekee aika mukavasti. Come on! Toi tekee aika mukavasti damagea. Mites jos säästöpossu? Tyhjä! Hane! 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 Et nyt ei jaksa oikeesti. Nössö! Mutta kun otan aamurihousuusia ja aamu headshoti. Mitä jos otan mun headshottia? Heippa! Moikka! Hui! Mä lensin kauemmas. Ei vitsi, sä spawnasit kans. Mikä mä spawnasin tohon reunaan? Kato, mulla on tällainen pallo mun kädessä. Et ikinä arvaa mitä se tekee. Se on kauhein ase kaikista. Se on tosi kamala. Se tekee mulle valoa. No siis, onhan se valkkaampi kuin sinä.
En ymmärrä tota. Shotgun. Tää on musketti eikä mikään shotguni. Moikka. Hidos. Sen siitä saa, kun on huonot refleksit. Huonot refleksit. Ja se on reflekseistä kiinni. Onpa. Ei kyllä ole. Sä oot tulessa, sä otat siitä damaa. Mut en kuole. Ja mä tiedän, että oot. Täysin hetero. Nyt saat. Ja mun minigunista ei ole. Ei tää oo miniguni, kun oikeesti tajuta, että se on minisharppi. Mä näen sut onneksi sun omasta ruudustasi. Ai niin. Jos mä tapan sut tällä, mä oon eeppinen. Ei, mun loppu panokset. Taas lopputaistelu. Heippa!